soitottaa keskialueelle. Broadhurst puuttuu peliin ja kiekko lentää Mikko Salmion varusteesta. Jälleen JYP vaihtoaitioon. IFK tulee väkisin. Bemström! Ja mikä maali! Mikä maali Emil Bemström heti ensimmäisessä liigaottelussaan napauttaa liigauran ensimmäisen maalin. Hetken kuluttua 7 minuuttia täyteen ottelun avauserästä ja IFK johtaa 0-2 maalintekijänä Emil Bemström. Lopulta tuntumaan Saarista selkeästi ottaa. Bemström. Maalintekijän katse ja siellä lepää! Siellä lepää, ei ole totta mikä ranne! Bemström napauttaa tämän ottelun toisen maalin heti ensimmäiseen erään, 2 maalia. 19.40 tarvitsee tämä ruotsalaispelaaja aikaa 2 maalin tekemiseen uudessa sarjassa.